No niin, eli täällä on jäljellä vielä tämmönen kuin Countdown to Nightfall. Sitä mä en tiedä mitä tää tarkoittaa. Mut siis kaikki muut nämä Most Wanted hommelit on tehty, paitsi nämä Riddlerin hommat, kun niitä on miljoona ja minä en niitä ikinä saa tehtyä. Niin, mä ajattelin, että katsotaan mitä tästä tapahtuu. Eli tuolla Look at the Nightfall Protocol is active. Valitaan. No eipä valittukka. Mistä tätä pääsee pois? Back. Noin. Ja siis tämähän vei meidät tänne näin. Tää oli oikein karttaankin merkitty. Rendezvous with the Batwing in the rooftop of GCPD to activate the Nightfall protocol. Ja katsotaan nyt mitä se sitten tekee. Eli tohon pitää jotain vissi. Mitä siinä? Initiate the Nightfall protocol. Tehdään semmonen sitten. Aha. Siinä on se auto. Ja sillä miljardi ihmistä yrittää saada Bruselta haastatteluja. This is Vicky Vale for GCN reporting live outside Wayne Manor following the dramatic unmasking of billionaire playboy Bruce Wayne. Bruce Wayne, now known to be the masked vigilante Batman, enter his home, refusing to come. Okay. What's happening? This is how it happened. This is how the Batman died. Oh. Okay. Selvä.
pitää kyllä sanoa, että oliko ehkä maailman tylsin. Tää, olikohan tää niinku ilmeisesti joku vaihtoehtoinen loppu, mikä nyt olikaan. Eihän nyt vittu mitään järkeä ollut. Se kuitenkin on täällä hereillä. Tai siis hengissä piti sanoa meni. Ja olipahan muuten ehkä muutama miljoona nimeä tossa listassa. Varmasti olit kadulta, jos ottaa ne immeisiä sisään, että antakaa nimeni, niin päästä tuohon listaan. Mutta eipä se laske tosissaan sitä arvoa, että vaikka olisi miljoona nimeä tuossa krediteissä, että on ihan sairaan hyvä pelihän tää on. Ei voi mitään kyllä. Että. Ei voi mitään. Harvemmin on tullut pelejä näin paljon niin kuin prosentuaalisesti, näin monta prosenttia on tullut mennyt läpi. Harvoja pelejä on tämä niistä. Vaikka 100 en tule kyllä ikinä pääsemään, mutta eipähän se mitään. Mutta katsellaan mitä tästä löytyy vielä lisää. Kiitoksia kun kattelit ja se on moro.